on nyt jopa auki. Koska päivisin ne joskus on auki. Ja yleensä iltaisin lukassa. Mutta nyt suikuttelemaan. Viikset on pesty. Nyt rahan keruu hommiin. Aloitteeksi ikinä? Alkaa taas päivän aherrus, eli rahan keruu. Mutta tällaisissa paikoissa, kuten tämä ihana pieni leirintäalue, maksullinen sellainen, on yleensä tällaisia mestoja, mihin saa dumpata kaikki paskansa. Eli roskiksia. Jepula jee. Ja täällä on myös lasinkierrätyskeräyspiste. Josta kohta näette. Että siellähän on ihan suuret määrät hilloa. Eli pätäkkää, eli rahaa, eli fyffee, eli ale taas töihin. Vai mitä Ilmari? Kai se on pakko, nälkä painaa päällä. Paljon rahaa? Nolla taas. 2,7 metriä syvä. Nyt vaan pää edellä. No ei se oo paha. Ei tietenkään. No lukonhan ne pistää, ettei sinne pääse sisään. Mitäs sitä sit oikein ottais? Kaikki herkkuja löytyy. Tätä 10 senttiä kertaa 2. 10 senttiä kertaa 1. 10 senttiä kertaa 1. 10 senttiä kertaa 2. Tässä hymyilet se. Täällä on rahaa. 10 senttiä kertaa 1. No ehkä me tehdään töitä ja suljetaan tätä kameraa hetkeksi. En kommentoi. Ja näinhän täällä käy. Hetkeä myöhemmin, kun mä laitoin kameran pois kädestäni, tuli tyyppi sitten sanomaan, että please go away, it's not allowed in here. Juu, jao, joo, jaa. Yeah. Sitten mä kysäsin siltä, että no mitäs järkeä siinä, että tää on rahaa ja miksi sitä saa heittää pois, mutta ei saa niinku sitten kerätä. Niin. It's not allowed in here. Please go away. Not allowed in here. Kyllä juu, ja sittenhän siinä käy niin, että sitten pitää lähteä out of here. Jos niin sanotaan. Se on ehkä miinuspuoli tollaisissa hienoissa leirintalueissa, että niissä ei saa dyykata edes rauhassa. Mutta onneksi täällä on paljon muitakin paikkoja, missä on pullo rahaa. Alle tunnin pullojen keräys. Ei oo vaikeeta. Hei puli hei. Palattiin tänne samaan ruoanlaittopisteeseen, samaan leirin, josta meidät just häädettiin poistamasta pulloja tuolta roskiksesta. Palattiin tänne, tällä me nukuttiin myös. Ihan sama mesta. Tultiin tekemään vähän safkaa. Kauppareissu. Hattiin suklaata, pastaa, ruisleipää, juustoa, mehua. Ja ikihania jetbollereita. Sian persreikää ja naudan silmämunan takaosaa ja lampaan juttuja, joista ei puhuta ääneen. Pasta valmis. Jet Buller valmis. Täältä lautaset. Paskaa kehi. Pullia. Ja ei muuta kuin syömään. Oikein. Juuri näin. Ilmari. No? Mitä me tehdään? Tää romanttinen tää. Ai, mitä muuta tehdään? Tylsäällä. Joo, pidelläänkö me sadettaan? No ei vissi. Vaikka ei sataskaan, niin ei me silti mitään tekemistä ole. Joo. Kai sit vois mennä vaikka vähän kävelemään tai pyöräilemään. Mitäs muuta voi sitten ilmoittaisi kävellä tai sitä pyöräilemään. Korpea. Ei voi. On täällä älyttömän
Tango. Nyt kävi niin, että sama herra, joka tuli häätämään siitä pulloapajalta, hääsimme koko leirin näistä. Nyt tarvii lähteä etsimään sitten uusia yölle, yötä vasten. Ja se on mahtavaa kyllä, että sataa ropisee ihan tosissaan. No mutta kyllä vähän haasteitakin pitää olla. Aika hyvin kuitenkin pystyttiin vetämään täällä melkein 2 päivää. No 2 päivää ja 1 yö. Ei huonosti sekään. Mutta ei myöskään huono lähteä tuon sateeseen. Ilmari, miltä nyt tuntuu? Joo, korpea. Se on helppo. Ei se päivä. Mitä on viety? Siis pullo vieressä. Roskatti vielä vieressä. Siitä on hyvä. On hyviä se, että me tehdään roskatti mennessä. No meni juu. Tässä on meidän uusi. Mestä niin sit pidätellä sadetta. Ei oikein tykkää autua. Siellä tulee aika tavalla. Kastelee totaalisesti, jos lähtee reittimään tänne. On se kovaa. Löydettiin nyt uusi syöpymispaikka. Kyllä. Ei ihan. Ja että ikinä arvaa missä. Jos ette muuta keksi koskaan, kun olette matkustamassa kaupungissa, jossa on satama, niin menkää kuulkaa, hyvät pojat. Terminaali. Täälläkin Maarianhaminassa on 24H auki terminaali. Täällä menee nyt täällä mukavasti ja katsotaan sitten, mitä huomenna keksii. Mitä sä menet tekemään? Mulla on nälkä. No mä hakee kattilaan vähän vettä, että mä tulen joku noin. Vastat siihen. Mennään tämän hetkellä, mennään teemme. Eli Ilmari keittää pastat keittämättä pastoja. Oikein. Joo, elikkä... No, tässäkin kaikki häiri. Joo, elikkä noin helppoa se on. Ei muuta kuin vettä. Ja pastaa. Ja aikaa. Gourmet tulee valmiiksi. Tää ei katsota mitenkään mikään vattasekasi. No ei, miksi et mennä sitten vattasi? No niin, jos sä et laittaa, niin jostain vessa pitäisi sitä vettä. Tai viemäristä. No, tietysti traumattuja. No niin, kaikki hyvin. Loppu hyvin. Ooh yeah. Voilà. Ja pasta valmis. Vituttava paha kyllä se on. Huomasin sitä kattilassa, niin ei ole menossa mahaan asti. Rinnan hyvä, mutta tuli ihan tullasta ilman kuihia. Tulee. Kuis herkullista olikaan?
Nyt tarvitset niin kiukulon jalas kyllä. Huhhuh. Rupee. Kato moro. Ta huomen. Vähän taitaa tulla. Kuudennen reissupäivän aamiainen. Vähän jetbolleria, vähän juustoa ja vähän leipää. Mm-mm. Onko se kova? Varkaa vetää viimeistä raikua. Me vetää saatana pastaa ilman mitään muuta. Tää on kovaa. Ei ole mitään. Olisin ollut valmis lähteä polkemaan täältä tuonne poispäin, mutta kun toi heinari on niin kiintynyt tänne, niin sitten elelee toivos. Ei niin, ei. Joo, mä edelleen elättelen toivon, että me nähdään ihka oikea Affena. Legendaarinen Ahvenanmaan kulkija ja tietäjä. Se kulma näyttäytyy täällä päin aina vähän väliin. Ei ehkä täydekuun aikaa. Ehkä joskus toista. Ei voi tietää. Pitää vaan odottaa. Tai sit lähtee. Ensi kerran. Niin. Sirkka syö tuntia, piipaa, sirkka maistaa tankeja, syö jalaa, uuhaveri hankissa.
Kyllä joo. Tuo rantaa se mitä mut vaikka oli. Parasikin. Meinaisko se melkein mennä skeittaamiseksi tänään? Kyllä se melkein mennä. Hienoimman tempun ainakin on tehty tänään. Ei oo pahemmin muut. No joo, joo. Ehkä skeittailtu. Juu. Stoppe. Tahnaa. Juu. Nyt voitais vielä lähteä kerää pulloja. Niin voitaiskin. Saavuttiin samaan hotelliin yömestaan kuin viime yönäkin. Terminaali. Meillä on vaan eri huone. Totta, meillä on eri huone kuin eilen. Meillä on kalliin. Paremmat herrat ei vedä ihan niin vitusti tästä omirrausta. Kyllä juu. Kyllä ju. Mitäs Ilmari nyt tapahtuu? Toista yötä terminaalissa. Alkaa korpeamaan tää patio kovuus pikkuhiljaa, mut näytä sitä patia vähän. Ei se huono. No sopiva. Tästä tunni pari nukkuu korkeintaan putkea, niin tietää ainakin sitten, että millä kyljellä nukkunut, kun herää siihen, että joka paikka puutuu, niin tarvii vähän kääntää kylkeä taas. Sitten taas sanotaanko semmonen, jos katselee tätä taulua, en minä osaa sanoa, mutta semmonen 2-3 tuntia, jos tässä nukahtaa, niin jos sattuu nukahtaa, niin sitten herää vähintään siihen viimeiseen melskeeseen, kun tuolla tulee jengi taas kännis laivalta. Oli se Stuart Bullard. Ei ole. Ei ole. Mutta kauhean nälkä eikä ole mitään. Äläkä puhukaa siitä eilisestä pastasta. Ei mene suihin. Vaikka olis kuin nälkä. Ei paskempi pasta ollut jo. Good night, so good. You got a good night, Jet Buller.